Kirjoitat paljon, olet aktiivinen, mutta kuka olet? Alex Stubb, 40V-nörtti ja vähän hullu. Ne jätkä, joka on lähtenyt jenkkeihin ja mielessä vaan tytöt nykyään sitten vähän mieli muuttunut. Vakavammat asiat, mihin olet ehdolla? Se nähdään myöhemmin. Joukkuepelaajana olet ollut kova arvostelemaan hallituksia. Nyt voit arvostella. Mä uskon, että EU on ruvennut iskemään pelastuspaketteja ja me ollaan tehty niille onneksi vähän vaikeaksi. Eli Suomi on onnistunut. Tuore tieto kertoo, että 1 miljoona vasta lisää valtioneuvostossa vastuuta köyhistä. Totta kai, me ollaan yhtä isoa perhettä. Jos istuttaisi yhdessä. Mun mielestä se olisi hyvä, että oltaisiin vaan yhdessä. EU on alkanut rispaantua. Onko osittain hajoaminen väistämätöntä? En usko, että... Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että se voidaan myös puolustaa etua.